No niin, eli lehdistötilaisuus KV:n uudesta kotihallista Autocenter Areenasta. Peli on päättynyt ja tällä kertaa kotijoukkue KV oli parempi maalin 6-3. Meillä on täällä pelaajista paikalla Tepsistä Milla Nordlund ja KV:sta Veera Kauppi. Aloitetaan vierasjoukkue TPS. Millä tavalla kuvailisit tätä meidän kotiareenan avausta? KV on tosi hyvä esitys ja tosi pirtsakka. Meillä oli alku vähän huono ja herättiin vasta loppukohde. Mutta oli kova tempoinen peli ja oli kiva pelata. No, sulta henkilökohtaisesti pari maalia tähän näin, niin mites oman kentän peli sui? No, oli se aluksi vähän takkusti oman kentän peli, mutta kyllä se siitä taas loppukohden parani. Ja no, kyllä se ihan tyytyväinen voi pikkuille olla. Jes, kiitos. No niin, sitten Veera, tänään parhaan pelaajan palkinto ja 5 tehopistettä ja kotivoitto, niin minkälainen sinun näkemys tästä matsista? No, mä sanon nyt vähän päinvastoin kuin Milla, eli meillä alku oli ihan hyvää ja toka erä taisi olla aika semmoinen ehjä esitys, että siihen tietty pyritään, mutta ei voi olla millään tavalla tyytyväinen, kun viimeinen erä sitten hävittiin siinä parilla maalilla ja ihan liian helposti päästettiin sitten vastustajan vielä siihen peliin mukaan, että niillä oli semmoinen drive päällä. Ja meitä alkoi ehkä vähän jännittää se johtotilanne, ei voi olla täysin tyytyväinen, mutta totta kai voitto lämmittää. Okei, no mites fiilis tänään? Eka matsi nyt sitten uudella kotikentällä, niin kuvailisit tunnelma. Tunnelma oli hyvä, totta kai tätä päivää on odotettu aika pitkään, kun ollaan päästy reenaamaan tänne uusiin tiloihin. Ja siis meillä oli kyllä tosi hyvä fiilis kopissa ennen peliä ja aika semmoinen niin kuin latautunut olo oli, että ehkä tämä oli ihan niin kuin semmoinen oikeutettu lopputulos sitten. Hyvä. Kiitoksia pelaajille ja ei muuta kuin pyydetään valmentajat estradille. No niin, ja sitten coachien kanssa jatketaan, eli Tepsistä Aki Vilander ja sitten KV:sta Tiina Röning. Aloitetaan vierasjoukkue TPS:stä. Mites Aki? Tuossa tulikin pelaajilta, että lähtö oli vähän vaikea ja otitkin siinä aika lisää ja ensimmäisessä erässä. No joo, tietysti niin kuin vastustaja pelasi hyvin, että ei meillä pelkästään niin kuin huonoa tekemistä ollut. Ja me parannettiin niin kuin kaikki ne tänään ensimmäiseen peliin nähden aika monessa asiassa. Mutta aika kovalla takamatkalla ollaan, jos katsot kahden erän jälkeen oltiin 6-1 häviöllä ja aika monta asiaa tehtiin paremmin kuin ensimmäisessä pelissä. Että kyllä tässä vielä touhua riittää kevättä kohti aika paljon. No, siinä saitte kolmanteen erään kuitenkin hyvää mylläkkää ja siinä sitten KV:kin otti aika lisää ja milläs eväillä sitten, jos nyt mennään jo eteenpäin, että seuraavaan matsiin, että saa heti alusta asti? No, tietysti nyt tässä on joutunut vähän liikaa ehkä reagoimaan viimeisiin eri noihin ketjuihin, mikä ei ole niin ihan ihanteellinen tilanne. Ne ketkin nyt tänään sitten pääsivät touhuun viimeisessä erässä, niin pelasi hyvin ja vastustella nyt tänään oli semmoiset pelat, ketkä lyö pallon uuniin, kun paikka tulee ja meillä on pyyhitään aika paljon vielä pölyä, että niin kuin harjoittelu kentälle pitää saada myöskin sitä laatua vielä lisää, että siitä kautta se lähtee ja löytää kuitenkin positiivisia asioita tästä tuonne ensi viikon loppuun, että jos viikon välein pelataan, niin hyvä aika aina viikot valmistautuu, mutta ei tässä nyt tietenkään ihan niin sateentekijä ole itsekään, että pystyy niin kuin opettaa jotain pelaajat seuraavassa pelissä tekee 5 maalia. Et niin kuin ne, ketkä osattaa peliä pelata, niin tekee aika kylmästi maalia. Ja meidän pitää niin kuin joukkoina esiintyä paljon eheämmin tulevissa matseissa, että pystytään niin kuin tulosta saamaan aikaan. Niin kuin sanoin, takamatkalla ollaan tällä hetkellä. Kiitos, Aki. Sitten kotijoukkojen valmennuksesta päävalmentaja Tiina Röning. Mites Tiina sitten kommentoisit tätä kotiavausta? No, ensinnäkin olihan se kiva päästä tässä omassa hallissa nyt pelaamaan ja oli hyvin yleisöä paikalla. Mun mielestä latinkin oli joukkueilla kyllä hyvää. Et valmistautuminen oli hyvä ja se näkyykin siinä alussa mun mielestä semmoisena keskittyneenä tekemisenä. Olen tyytyväinen 2 pisteeseen, kyllä ne meille kelpaa. Mutta tietysti semmoinen säröhän tuosta kolmannesta erästä jäi, että ei mitenkään semmoinen rauha ollut sydämessä valmentajalla eikä pelaajilla, mikä tietysti ihan vastustajankin hyvyyttä, että löivät sitten vaan tempot kehiin ja sitten ruvettiin katsoa, että mitä siellä taululla on. Mutta olen ihan tyytyväinen. Semmoisia asioita, mitä tässä nyt on painotettu, niin mun mielestä sieltä löytyi. Ja
Ja tuota, kyllä tuon tasoinen vastustaja sen kaksi maalia tekee, että jos ei enempää anneta, niin silloin yleensä ollaan ihan lähellä. Vai kolmeko se teki? Kolme taisi olla. Kolme, no niin. Se viimeinen tuntui jo niin pahalta, että sitä en kyennyt huomaamaan. Mutta joo, kolmannen erän siinä johtoasemassa pelaamisessa meillä on harjoittelemista. Me on oltu paljon se joukkue, joka on niinku takamatkalta tullut ja on harjoiteltu sitä taistelemista ja sitä. Niin tuota, nyt ollaan niinku uusia haasteita eessä siinä mielessä, että pitää oppia viemään sitä koko peliä. No mitäs vielä, jos mennään tuohon pelaajapuolelle, niin nostaisitko Eeralta hieno peli ja ykköskenttä siinä taisi ollakin plussilla kovastikin, niin tuota, nostaisitko vielä muita onnistujia esiin? No kyllä, mun mielestä meidän maalivahti oli tänään taas niin kuin sillä lailla voittava, että kyllä siinä helposti noista paikoista olisi muutama enemmänkin voinut tulla. Ja mä tykkäsin kyllä kakkosen ja kolmosenkin pelaamisesta, että vaarallisia paikkoja molemmat pystyi luomaan ja nöyrästi joukkueena puolustamaan ja toteuttaa sitä ideaa, mitä on yritetty harjoitella. Että mä olin ihan tyytyväinen kautta linjan siihen tekemiseen. Että en osaa niin kuin sanoa, että jotkut olisi ollut hirveästi yli, mutta ykkösen pitää olla. Meidän ykkösen pitää ollakin tuolla tasolla ja täyttivät tänään kyllä minun mielestä odotukset. Hyvä. Kiitoksia valmentajille ja tsemppiä jatkoon.